all of my being American. Ja ollaan valmistauduttu. Meillä on oma snäkäriä oli tuolla 6 asti aamulla, kun me oltiin vähän valmistauduttu, että vois venähtää, mutta olkoon näin. Hei, valmista lieveen. I'm the
vähän niinku valstun tinta kyllä. Mitä otetaan? Lätsä. Sarja sanoo Lätsä Börjar. Lätsä Börjar. It's no one.